Vaikka mä oon trikannut jo 16 vuotta, niin Battle League, jonka ensimmäinen kausi koostuu 5 kuukausittaisista osakilpailuista, on jotain täysin ennennäkemätöntä. Mä en oo nähnyt semmoista Suomessa, enkä myöskään maailmalla. Joten tää tulee olemaan jotain uutta ja mielenkiintoista. Battle Leagueassa sä voit voittaa mitalleja, pokaaleja tai rahaa. Tai ehkä jopa niitä kaikkia. Yhteensä palkintorahaa on jaossa 1 000 €. Battleihin voi osallistua Legendrikkymin oppilaat tai kuka tahansa halukas trikkaaja. Eli toivottavasti mahdollisimman moni on valmis lähteä messiin testaamaan omia rajojaan. Battle Leagueassa on 3 sarjaa. Alle 16-vuotiaat, yli 16-vuotiaat ja tyttöjen kautta naisten sarja. Huomenna pidetään Battle Leaguen ensimmäisen kauden ensimmäinen osakilpailu. Ja sä voit seurata sitä meidän YouTube-kanavalta 7:00. Katso tarkemmat livestriimaajat kaikista osakilpailuista, sarjataulukot ja kaikki muu info osoitteesta www.battleleague.fi. Eat, sleep, battle, repeat. Jokaisen erän jälkeen tuomarit antaa pisteen. Yes. Go!
huuto 3, 2, 1 ja tilanne on Miro 3-2. Ensimmäinen piste Mirolle. Tiukka oli. Tuomaristo 3, 2, 1, aika. Ja 3 ääntä Mirolle, eli Miro vie voiton tällä kertaa 2-0. Loppukumarrukset. Hyvä. Yksi ja battle alkaa. Powerilla ja sivuttais pakaatilla. Ja Toppa tekee flikin patoon ensimmäistä kertaa elämässä keskellä battlea. Mitä vastaa tytöt? Parempi pistää parasta. Antaa mennä. Oo, tytöt vähän hakee siellä. Ja mitä tekee? Varokaa, nyt tullaan molempiin suuntiin. Ja 2 minuuttia on ohi. And now 3, 2, 1, go! Ja tytöt vie voiton! Tosi siistiä, että sä jaksoit katsoa tämän videon loppuun saakka. Jos sä haluat tukea meidän toimintaa ja trikkausta Suomessa ja maailmalla, niin kerro sun kavereille Battle-liigasta, me katsomaan livestriimiä, paina tykkäystä tähän videolle ja pistä notificationit päälle kellon kuvasta, niin saat tiedon milloin seuraava video tai tulevat livestriimit on taas tulossa. Ei muuta kuin ensi videoon, nähdään livestriimissä, se on moro!